No mikäs tilanne? No siinä vähän vaikeanlainen puu on. Nyt lähtee konkelhoon. vetää. Kato liikkuu, mutta ei jaksa. Siinä on niin... Stop! Ja taas kokeillaan. Ei tuu siitä yli. Vetoja! Miksei se vedä? Ei. Joo! Yes! Tulihan! Tuli se sieltä. Meni! Juuri niin kuin piti. Mä ajattelin, että se olisi pudonnut tuohon toiseen väliin, mutta se meni tonne. Mitä yritettiin? Ei, kyllä sitä tuonne yritettiin. Mä luulin, että se olisi pudonnut tuohon koivun ja kuusen väliin, mutta se lähti ihan tonne. on pienen väliin kerkiä putoamaan. Mutta aika pienestä se meni läpikin. Ei niin, mutta kuiva puu.